Tervehdys kaikille. Meillä oli tänään IFin ja Kauppakamarin järjestämä yhteisaamiaistilaisuus täällä saunaravintola Kuumassa. Joo, ja tänään meillä aiheena oli yritysten terveysvakuuttaminen tai terveyspalvelut, jota käsiteltiin aika laaja-alaisesti ja mietittiin vähän sitä, että ylipäätään, että mikä merkitys henkilöstöllä on yritysten liiketoiminnalle, miten terveyspalvelut siihen liittyy ja miten sitä vaikuttavuutta voisi tarkastella. Joo, mukava vuorovaikutteinen tilaisuus ja tosiaan me autamme yritysten terveyspalvelujen ratkaisuissa tässä Tampereella ja Pirkanmaalla. Kiitos Kauppakamarille tapahtuman järjestämisestä ja kaikille kävijöille osallistumisesta. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos.